Ei oikein tarkenna tää niinku vähän semmoista tuttusta. Niinku toi sää vaihtuu koko ajan. Nyt ei se enää vaihtuu. Mihin te nyt vaihdoit? Se varo. Perustitte sen. Joo, no hei haloo. 165 kappinsia koiri. 185 yhdestä yöstä. Missä se oli? Oli vähän. Se kuuvi. Se olisi ollut suuvissa siinä niinku. Mitä nyt läksiä? Hyvä! Good! Jos tulee samalla junalla, niin ehkä siitä pääsee junalla, niin näppää sitten. Jos menee A-junalla, niin se pysähtyy Leppävaara, se ei voi mennä ylikään. Niin joo. Vie pula. Tonne menee tota. Toinen mitä menee miettimään, että sinne pitäisi mitään parkkiin. Oli
maakunnassa yhden yön. Hengitä. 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 Thank you.
mitä koiria nuo on? Haskeja. Sun on haskeja tuolla koirassa. Siellä on joku alppia kulttu. Tämä roti paistuu koko ajan. Niin joo, kun ei siellä ikinä näytellä vaan sekä niin kuin porukoita. Mennäänkö tänään pitää kättä yhdessä? Mitä? Yeah.